Arvoisa puoluekokous, rakentajan poika tekee yksityiskohdan tarkastuksen. Kohtaan 330 komppaan Samuli Sivosen muotoilua rakentamisen päästöistä. Asetetaan rakentamisen päästöille rajat, jotka vähentävät rakentamisen päästöjä Suomen hiilineutraalisuustavoitteiden mukaisesti. Rakentamisen hiilijalanjäljen raja-arvo on rakentamislain tärkeän päästöjen ohjauskeino ja on tärkeää rakentaa ilmaston kannalta kestävällä tavalla, johon en usko päästävän ilman riittävää ohjausta. LCA selvittää palvelun tai tuotteen ympäristövaikutukset ja Sofialle semmoisia terveisiä, että kyllä, ensi keväänä haluan tälläkin puheella kerätä omalta alueeltani vihreälle mahdollisimman paljon ääniä. Kiitos.